Mulla ei koko lopussa kauhean ruokaa. Tää oli hyvä. Se on varmaan hyvä. Jos se vittu. Pitäisi olla ranskalaiset, se pystyy nähdä suomalaisia. Kun se oli 5 tähden paikka ja siinä oli joku 1000 arvostelua. Siellä. Может быть, как бар, как в таком месте находишься. Esimerkiksi ylhäällä ruokahuone paljon fiksumpi ja hampurilainen. Что на верху было? Hooters. Hooters. Se oli se Hooters vielä. Тереза. Hooters täällä. Там вообще очень хорошая еда была. И Oliko toisen Hootersin, missä sinä olit Teresin kanssa? Joo. Mä sä tulit eka kerta. Ei kun hetkinen, se mä oltiin... ei, Kolsissa. Siinä on ihanaa salina, oli ohjaaja ja meillä oli niin paljon sekä liha, että merenon, hampurilainen ja ranskalaiset oli hyvin jäljissä. Не написал. Я ставлю его. Не надо. Я не написал как-то. Я буду сам. Se kanssa pitää olla varoilla. Minkä? Sokerin kanssa. Mitä? Otetaan leipää. Siis mä oon ikinä maistanut sokeria näin. Да, конечно. Mä muistan, että me oltiin siinä joku sun kavereissa talossa mökissä siellä Suomessa joku 10 vuotta sitten. Mä muistan, millä alhaalla oli sokerikuutioita, mikä niiden koira söi. Niin minä otin pari ja pistin suuhun. Siellä oli paljon itikoita.